Hei, kiitos ajasta ja mukavasta palaverista. Mä tuun esittelen sulle meidän tarjouksen ensi viikolla. Vissari puhelimessa. Kuinka voin auttaa? Haluaisin päivittää CRM-kirjausta äskeisen tapaamiseni osalta. Totta kai. Oliko asiakas Oy-yritys AB? Kyllä. Siirrä statusvaiheeseen demo tehty. Sovittiin tarjouksen esittely 3.11. kello 10. Tarjouksen esittely merkattu kalenteriin marraskuun 3. kello 10. Mikä on tarjouksen arvo? 20 000 euroa. Kiitos. Voisinko vielä auttaa jotenkin? Ei kiitos. Tässä kaikki. Asia kunnossa. Kiitos ja kuulemiin. Vissari vapauttaa myyjän CRM-kirjauksista.